Täällä ollaan taas pajalla touhuamassa ja penkkireissu on takana päin. Ja vehkeitäkin päästä vähän kokeilemaan ja tässä pikku muutoksia sitten ruveta tekemään ongelmakohtiin. Ja penkissä ajettiin 826 hevosvoimaa ja 833 newtonia. Ja vielä sillä olisi reserviä ollut, mutta ajateltiin, että koetaan tuolla alakuun pärjätä ja saadaan sille moottorille pitempi käyttöikä, että ei pyöritetä tuon korkeammin. 8200 kierrosta nyt rajoitiin. Rajoitiin ahtopaine yläkierroksilla 1,5 kilossa. Ja kesällä sitten, jos se tuntuu, että ei piisaa, niin nostetaan painetta ja kierroksia. Ja katsotaan, pysyykö sillä romut sisällä moottorissa ja silleen. Ja joo, viikonloppuna käytiin Lapualla alatalkkariareenalla kokeilemassa autoa ja suhteellisen hienosti pelasi ensimmäiseksi ajoreissuksi asfaltilla. Ja pari pikkuongelmaa siinä oli, että huohottimesta puski öljyä pihalle ja eilen illalla käytin moottorista tuo öljypohjan pois. Ja muutin huohottimen moottori etupäähän ja uuden huohotin säiliön tein sitten itse siihen. Ja tämä illan projektina on tässä tämä tankin muutos, kun se on tuo polttoaineotto tuolla tankin etupäässä. Ja nyt tuollaisen toisen keräjäsäiliön tein samaan tankkiin. Se ottaa sieltä tuo siirtopuhto keräjäsäiliölle. Tankin peräpäästö on polttoaine. Ei pääse tapahtumaan sitä hölskymistä tuolla tankissa, niin ei pääse kavitoimaan pumput sitten. Ja sitten oli huomasin tässä, kun öljypohja on laitanut paikalleen, niin ahtoputki oli tuolta turkon päästä irronnut lähes kokonaan. Et en tiedä, onko se ollut koko lauantai irti vai lähtikö vasta loppuvaiheella, mutta ei sillä voima siltikään kesken loppunut missään kohtaa. Pääsiäisenä ajateltiin, että jos pääsisi uusiksi kokeilemaan autoa ja saisi nämä ongelmat pois. Ja jos saisi jonkun ajomiehen, joka on enempikin ajanut, niin näyttää vähän linjoja ja vauhtia, että mitä siellä pitäisi ajaa. Ja pääsisi itsekin keskittymään siihen ajamiseen enempikin. Nyt meni vähän miettiessä, kun ajaa noita niin sanottuja vikoja, ettei säreen pehkeitä. Ja nämä kuntoon, niin sen jälkeen ei tarvitse muuta kuin ajaa. Ja sitten on enää ratin ja penkin välissä vikaa, jos ei homma luonnistu. Pitoa sille tuntui hyvin oleva, että alkuun kun lähdin ajamaan, niin napsut tuli löysimmällä peräpäässä ja sitä tuntui, että ei perää irti saa ollenkaan. Kääntelin napsut sitten kiinni asti, niin sen jälkeen oli kyllä vähän liian liukasta. Ja kuluma ei vielä päässyt treenaamaan sen enempää. Enempikin ehkä tuli kerättyä sitä vauhtia vai näin, mutta kyllä sitä kerkee vielä opettelemaan. On tässä kesään vielä aikaa. Ja tuon koronapolemiikin takia hän ei tiedä, että onko kisoja minkä verran tänä kesänä. Voi olla, että menee reena tässä koko kesän. No joo, autokin tuli teipattua tuossa viikko sitten. Ja se oikeastaan lähti siitä, kun kävin renkaita hakemassa tuosta Ylivieskasta rengasliike Sorjoselta. Ja siinä samassa pihapiirissä on tämmöinen yritys kuin Printtipiste. Tuttu kaveri Saari Arttu sitä pitää siinä. Ja sen kanssa sitten siinä jutustelin jonkun aikaa. Ja oli puhetta auton teippauksesta ja se ei sitten oikeastaan edennyt sen pitemmälle siinä. Ja käytiin sitten myöhemmässä vaiheessa siihen rengasliikkeen halliin uusi katto tekemässä. Ja silloin sitten oikeastaan Artunkaan
Enempikin tuli tuosta teippauksesta puhetta ja sitten vähän sanoi, että minkä tyyppistä teippausta haluaisi autoa ja sitten suunnittelija teki ehdotuksen ja mielestäni ihan onnistuneen näköinen ulkonäkö autoon tuli. Paljon siihen valakosta tuli, että perusväri on ollut saanut olla valkoinen alun perin, mutta teippejähän pystyy aina muuttamaan. Siihen jo muutama sponsori tai yhteistyökumppanikin on löytynyt ja ne nyt on jo autossa näkyvillä. Ja vähän jo tuhoakin korille tuli tuolla testireissulla. Yksi rengas räjähti kolmannen kierroksen jälkeen ja sehän pieksi tuon takakaaren palasiksi. Ei mitään sen suurempaa. Siitä selvitään, kun vähän lasikutupakkelia ja maalia pistetään ja teippiä perään. Tulee parempi kouvuus.